Minun nimeni on Matti Nykänen. Yritys on tuolta Vetelistä, Peltisepän liike Nykänen Oy. Ja tässä projektissa hoidamme ilmastointi- ja automaatio-urakan. Yrityksemme on jo 60 vuotta vanha ja toimittu tällä alueella alusta pitäen. Liikevaihto viime vuosina on ollut 9 miljoonaa ja kokonaisvahvuus noin 30. Toholammin kunta on ollut pitkäaikainen asiakas ja paljon on tullut projektia täällä päin tehtyä. Ja tämä on yksi niistä. Tämmöisenä aikoina varsinkin niin jokainen projekti on kullanarvoinen. Kiitos siitä tilaajalle. No niin, nyt olemme saapuneet tänne ilmastointikonehuoneeseen. Tämä on tämän rakennuksen niin sanotusti sydän ja keuhko. Eli täällä on ilmanvaihtokoneet, sähköpääkeskukset, lämmönjakokeskus. Eli kaikki perustekniikka, millä tämä rakennus tulee lämpiämään ja sähköt tulee oikeaan paikkaan ja ilmaa tulee tarvittava määrä sinne, mihin sitä tarvitaan. Eli tänne vajaan sadan neliön koppiin, joka normaalisti on vähän niin kuin silmiltä piilossa, ja hoidetaan kaikki tämän uuden kohteen tekniset jutut. Työmaa on kesken, täällä nyt on parhaimmillaan kovin sesonkin päällä. Täällä on sähkömiehet, automaatiomiehet, putkimiehet ja ilmastointimiehet yhtä aikaa touhuamassa. Ja sulassa sovussa täällä mennään eteenpäin. Valmiusaste tässä konehuoneessa on tällä hetkellä, voisin sanoa, että semmoinen 70%. No niin, nyt tulen tänne vähän harvinaisempaa huonetilaa, eli ullakkotilaa. Ja kuten näkyy, niin tilaa on paljon, korkeutta hyvin ja saadaan tekniikka tänne asianmukaisesti asennettu. Että tässä 30-40 vuotta sitten niin nämä ullakot oli semmoisia metrin puolentoista kömmeleitä, johon ne survottiin puoliväkisten tämä tekniikka. Ja lopputulos ei aina ollut semmoinen, mitä olisi haluttu. Ja niitä virheitä vielä maksellaan tänäkin päivänä. Mutta täällä on vimpan päälle kaikki, niin kuin näkyy, kulkusillat ja huoltotasot. Ja kanavistolle löytyy hyvät tilat. Ja nämäkin on niitä paikkoja, missä ei normaalisti normikäyttäjä tarvitse koskaan käydä.